Mitenköhän mä selittäisin tämän asian? Suomalaiset vaan ei ole kauhean hyviä jakelemaan tai vastaanottamaan kehuja. Me mennään ihan hämillemme siitä, jos meidän aikaansaannosta ylistetään, puhumattakaan siitä, jos joku kehu meitä itseämme. Me siis monesti vähätellään sitä, mitä on kehuttu, tyyliin, no se oli vaan tollanen luomus, tai siinä on vielä paljon parannettavaa. Tämän takia voi vaikuttaa siltä, että suomalaiset on tosi epäkiitollisia, mutta tämä johtuu vaan tästä kulttuurierosta. Suomessa ei tavallaan saa olla ylpeä omista saavutuksistaan, ja Suomessa onkin sellaisia sanontoja, kuten parempi pitää kynttilää vakan alla tai oma kehu haisee. Molempien tarkoitus on se, että omia taitoja ei pidä näyttää eikä varsinkaan puhua niistä. Me ei kuitenkaan olla ihan täysin tunteettomia ja me osataan kyllä myös antaa kohteliaisuuksia. Hyvien ystävien, perheen ja työkavereiden kesken on ihan ok kehua toisia, mutta tässäkin on tiettyjä rajoituksia. Todella harvoin, ainakin mun kokemuksen mukaan, suomalaiset kehuu toisten luonteen piirteitä. Tämä on tavallaan liian henkilökohtainen asia ja suomalaisille tulee vaivaantunut olo tällaisissa tilanteissa. Sen sijaan on kohteliasta sanoa, että sulla on tosi kiva paita tänään tai sulla on ihana kampaus. Sitten jos puhutaan deittailu- ja parisuhdekohteliaisuuksista, niin tässäkin laatu voittaa määrän. Eli ei kannata ihan koko ajan kehua, koska suomalainen tyypilliseen tapaansa alkaa miettiä, että onkohan tässä koira haudattuna, vaikka sä oisitkin ihan vilpitön. Tietenkin nämä peruskliseet toimii myös Suomessa, kuten sä oot tosi kaunis tai komea, sulla on ihana hymy, sulla on niin kauniit silmät tai sä näytät upealta. Ja nämä kaikki sopii sekä miehille että naisille. Ja ai niin, ainoa oikea vastaus kysymykseen, näyttääkö mun takapuoli isolta tässä mekossa, on nykyään kyllä, koska kaikki naisethan haluaa ison bootsin. Okei, tää oli ehkä mun mielipide asiasta, eikä päde kaikkiin, joten kannattaa aina vastata, kulta, se näyttää täydelliseltä. Toivottavasti ette joudu vaikeuksiin näiden mun neuvojen takia. Muistakaa siis, että Suomessa on ok kehua, mutta yleensä riittää, että asian mainitsee kerran. Paitsi tietenkin parisuhteessa, jolloin voit kehua kauniiksi jopa kahdesti saman päivän aikana. Okei, kiitos paljon. Ootte kaikki ihania. Moikka!